Ja näin pojat, 35 vuotta. Tero Junkkari Kymestä lähtee vauhdittamaan. Tuomo Junkkari, alkupöyjako. Hän varmaan ehtii, koska Tero Junkkari on juoksemassa. Palkintoseremonia miehet 40-vuotiaiden 80 metriä voittajia on Vahvamäki Valtatyöllä lujaan 204,65. Ja solkamestari. Hopeaa Tuomo Junkkari Kymen urheiluveteraan 204,93 ja pronssia Ismo Kudas, niin yritys 20,13. Tero Junkkari vetää minulla Polen matkaan ja Pika Lehtonen Fermanista toisena. 1.05.2 Polen matkaan. Ja näyttäisi, että Tero Laskelin pysyy juuri yhtä pitkänä, yhtä nopeana kosketukseltaan ja näin tulee 15 metriä eroa 23. Tero Junkkari Kymen veteraaneista 601,36,5. Ja Pakila Visa Jukka Happonen reippaasti toisena ja ajaa takasulkoon reippaasti kiinni. Matkaa 100 metriä nyt maaliin ja pari metriä vain Pakila Visamies toisena. Tero Junkkari kuitenkin vaihtaa vielä kerran ryppiä ja vie tämän matkan. Mennään sinne 2 ja 8 alle. 2.7.60. Happonen toinen.